Morjesta. Tänään olisi tarkoitus kuudutella parapyörämonttuun supporikoteloa. Juu, elikkäs tänne olisi tarkoitus askarrella supporikotelo. Tässä oli tämmönen. Tämähän oli mun punaisessa puntossa talvisettinä. Tämä näin, ja ideana ottaa pari passoa tosta ja laittaa tänne. Eli noin 10 tumman passoja. Ne meni syvin tohon niinku rinnakkain 2 kappaletta. Sitten mä oon miettinyt, että porttisti jonnekin tänne. Jonkunlainen portti, en ole vielä suunnitellut sitä sen enempää. Mä laskeskelin, että jos mä kuiduttaisin kokonaan tää, tai tekisin tuon kanslevynkin tuohon kuidusta, niin tähän tulisi noin 50 litraa sisätilavuutta sitten sille kotelolle. Mutta mä teen, tuossa näkyy levy, mä teen tuosta tähän kansilevyyn. Mun mielestä se on helpompi tehdä vaan suoraan tuota levyä tohon ja sitten sen vaan sitten kuiduttaa kiinni siihen itse siihen koteloon. Niin äkkiseltä ajateltuna olisi helpohan konsti se. Mutta saa nyt nähdä, että miten se onnistuu. Täällä tosiaan oli tämä, tai siis tähän tuli kiinni se varapyörä, mikä oli tuossa keskellä. Mä sen varrelläköin pois. Että saatiin vähän tilavuutta tänne lisää, vaikka eihän tänne paljon vie, mutta jos mä otan tähän supparit vaikka toistepäin joskus, niin, tai niin kuin magneetti kotelon sisään, niin ainakaan tähän sitten osu. Ja muutenkin tää on vähän joutava tule. Mä toistakin puntosta poistin silloin ajat sitten jo. Nythän siinä on kokonaan oma. Mä oon tehnyt itse siihen varapyörämontuun semmosen ison 4. Oot varmaan nähnytkin videon sitä, jos ootte kattonut mun juttuja. Mutta juu, tämä tosiaan on tämän muotoinen tämä varapyörämonttu. Ja tämähän ei oo keskellä. Elikkä tämä on niinku aika paljon täällä oikealla päin. No, pikkujuttu tuollakin keskellä niinku tuo. Niin tästä nyt näkyy hyvin, miten epäkeskusti tuo varapyörämonttu täällä on. Koska tuossa on äänenvaimenin tuossa alla. Mä vähän maalailin tuota pohjaa tästä ubusiksi. Oli vähän ottanut ruostetta. Ja sitten mä otin nämä kaikki pitumit pois. Nehän oli irti sillä oikeastaan, että ne vaan raapsuttelin sitä irti sitten niin. Ja siellä ei tosiaan ollut maalia sillä alla ollenkaan. Joku pohjamaali vaan, niin mä maalasin sitten tosta kanssa. Ei ainakaan sen takia lähde sitten ruostumaan, kun otti ne pitumit sitä pois päältä. Tässä on toi levy vielä, minkä mä tohon pyöräytin, niin se tulee siihen noin vaan. Se oli vähän erikoisen muotoinen tämä varapyörämonttu kyllä. Tonne pitää ottaa joku pieni pala vielä. Koska tuo on niinku laskee aika jyrkästi alaspäin tosta kohtaa tuo pinta. Pitää siihen laittaa joku pala tuonne vielä, mutta juu tämmönen. Ja siinä on ne passojen paikat nyt. Ne tulisi tohon noin. Mut sitten se portti vielä, mä en tiedä miten mä laitan tai. No katsotaan miten mä nyt sen kanssa teen. Laitanko mä siihen tommosen kutosen vai jonkun muu. Ja tähän olisi periaatteessa mennyt 3 kappaletta passoja. Tähän menisi vielä 1 tähän kohtaan. Jos mä tekisin tähän suljetun kotelon. Et sekään nyt ei ole vielä pois suljettu. Tai saishan tähän 2 porttia tuonne ja tuonne sitten portit vielä. Jos tähän pistäisi vielä 3. passon tähän näin. Sekään nyt ei ole vielä niinku pois suljettu tuo. Sekään homma pitää nyt mittailla vielä tarkemmin. Tai olisiko ne mahdollista saada sovittua se 3. vielä tohon. Katsellaan. No joo, mä tein tossa vielä vähän mittailuja, niin jos tohon 3. passo vielä laittais, niin no kotelo litrat vaan jäisi aika pieniksi sitten. Elikkäs mä laskin tässä alunperin, tässä on joku 50 litraa. Mutta nyt mä laskin uusiksi vielä, kun tuo levyhän tossa on 2 sentin tuo levy, 20 milli. Ja sehän vie aika paljon tilavuutta sitten jo kumminkin. Ja mä otin huomioon nyt tuonkin kulman tuolta. Niin tähän tulisi sitten
joku 42 litraa tai jotain sitä luokkaa siihen lopulliseen sitten. Ja se olisi 3 passulle kyllä turhan vähän jo. Ja tää viimeinen pala tänne, niin alkaa olla tuo nyt suhteellisen kunnossa tämä kansilevy tässä. Ihan hyvän näköinen. Sitten pitäisi ottaa sitä kuitushommaa seuraavaksi. No niin, nyt saatiin tämä suojattua. Eli mä ihan maalarin teipillä vaan teippasin foliota tuonne. Noin 5 sentin saumat sinne jää joka paikkaan. Niin se on ihan hyvä. Siis tänne olisi voinut teipata koko homman, jos olisi halunnut, mutta se on niin vammainen irrottaa sitten, niin tämä on paljon helpompi konsti ainakin omasta mielestä. Pistää vaan noita foliosoireja tuonne tarpeeksi monta. Ja tosiaan kannattaa käyttää mieluummin maalarin teippiä kuin pakkausteippiä, koska ainakin joku pakkausteippi suli, kun mä käytin joskus. Ja sitten oli kiva siivoaminen sen takia. Mutta tämmönen maalarin teippi kyllä ei kestä, tai ainakin tuntuu kestävän paremmin kuin pakkausteippi. No niin, nyt siellä olisi kilon verran hartsia ja jonkun verran lasikuitua. Tästä tuli semmonen ongelma, että tuo on sen verran syvää, semmonen lähemmäs 20 senttiä syvää tuo varapyörämonttu, niin noille reunoille ei siihen hartsiin tarttuu lasikuitu millään, vaikka mä mitä kokeili. Varmaan kun tuo on niin kaareva tuo pinta ja sitten vielä käytännössä pystysuora. Ei vaan tarttunut mitään, niin mä laitoin tuonne sitten tommoista liinaa. Kastelin tuohon hartsiin ja se tarttui noihin seiniin hyvin sitten kiinni tuonne tai noihin reunoihin. Ja sitten siihen tarttui sitten tuo itse lasikuitukin aika hyvin. Eikä sai se ongelma nyt korjattua. Mutta juu, sitten vaan tää laittaa lisää hartsia seuraavaksi. Polyesterihartsi. Mulla on tää Piltema kovetettakin. Tässä ohjeessa lukee, että 2 millilitraa desiin. Mutta mä itse olen laittanut noin 5 millilitraa. Eli noin 2,5-kertaisesti. Niin desiin. Eli aika paljon enemmän kuin tässä ohjeessa sanotaan. Mutta mä itse laitan oikeastaan aina vähintään 2-kertaisen tuon annostuksen, että sinne menee muuten ikuisuus, että tuo hartsi sitten kuivaa. Mä teen tommosia, yleensä 0,5 litran satsia. Nyt mä teen suoraan litran satsin Käytin kokonaan tämän koko purkin ja sinne vaan kaadoin tavaraa, niin kun oli tommonen pikainen homma. Sen takia mä en tästä nyt tehnytkään mitään välivaihevideota ennen kuin tähän asti päästiin. Oli kumminkin sen verran kiirustossa. Mutta juu, jatketaan. No niin, nyt se olisi niinku aika hyvällä mallilla. Eli täällä on nyt 3 litraa hartsia ja sitten joku 3-4 neliötä lasikuitua. Niin tässä nyt on jonkun verran painoa jo tässä vehkeessä. Mutta juu, tää pitäisi lähteä tästä nyt ihan nyppäämällä vaan irti, koska tuolla on se folio alla. Eli tässä nyt oli huono puoli se, että kun me ei tarttua se hartsi, tai hartsi tarttuu, mutta lasikuitu ei tarttunut noihin pystypintoihin kunnolla. Ja sen takia mun piti tehdä se liinakikka, että mä sain tarttumaan sen lasikuidun sitten. Mutta tässä on tää hyvä puoli. No, se on tässä näin. Tonne jää mitään. Ja tämä lähti niinku aivan tästä vaan irti. Ihan näin vaan. Ja tästä tämä on niinku se hyvä puoli tässä hommassa. On tän aika kestävän tuntunen jo. Ihan pikkasen joustaa. Ehkä sitä vähän voisi vahvistaa vielä.
Kyllähän nyt kestää niinku seisomista, mutta en tiedä onko ihan riittävän kestävä kumminkaan. Eikä ehkä tänne vois sen litra vielä laittaa lisää hartsia ja pikkasen vahvistaa tuota sisäpuolelta. Otetaan tuota sisältä vielä. Elikkäs tästä sisäpinnasta tuli aika niinku epätasainen. Ja tolle mä oikein niinku mahtanut mitään. Vaikka kuinka koitti paitella, niin siitä ei vaan ihan tahasta saanut mitenkään tehty, vaikka kuinka yritti. No, pikku juttu. Tästä ihan hyvä tuli ja tätä nyt on helppo jatkaa sitten kun tää on nyt irrallaan. Niin mä voin tätä vaan käännellä joka kulmaa oikealla lailla, niin saan tehtyä sitten joka puolta tästä kunnolla. Ja tuo helpottaa kummasti elämää, kun tää lähti niin näppärästi irti. Mutta juu, pitää tätä kokeilla vähän vielä vahvistaa ja Sitten tähän tuli se portti. Mä nyt mietin, jos tiedätte semmoista kuin Infinite Baffle. Elikkä jos laittaisi nää passot hengittää suoraan pihalle tuolta noin. Mitä? Joo, hyvä. No niin, älä se oo tommonen. Tää on mun hanska. Mun hanska, ei oo sun. Noniin. Nyt riitti. Noniin, hyvä. Noniin. Elikkä, jos mä leikkasin täältä tän päädyn pois. Tuolta noin kokonaan ja tekisin tuonne aukon. Niin mä saisin suoraan nämä pasut hengittää tonne pihalle sitten. Ja tuo olisi oikeastaan justiin semmonen helppo homma, että saisi tehtyä tosi helposti se, että tekisi tonne reijän vaan. Ja saisi tästä se Infinite Bafflen tehtyä sitten. Mutta tässä on vaan 20. Eli tämä ei olisi kovin niinku hyvää tavallaan siinä mielessä. Koska siinä tarvitaan paljon niin kartiopinta-alaa passoista. Että saa niinku lukua. Pitää olla iso kartiopinta-ala. No niin, koitais nyt käyttäytyä. Mutta tähän sais periaatteessa sen 3. kyllä vielä. Ja sittenhän noilla kotelon litroilla ei ole mitään väliä. Ja mä nyt mittailin, tosta tulee aika lailla 40 litraa sitten tästä kotelosta nyt. Varmaan lopullisesta. Mä nyt mittailen vielä kerran sen tarkemmin, mutta katsotaan. Niin. Elikkä siinä on oikeastaan vaihtoehdot. Elikkä joko Infinite Baffle, tuolta leikataan pois palaa ja tuolta leikataan palaa tuolta. Tai sitten vaan tehdään tähän portti, tehdään refleksikotelo. Mutta tässä on niin vähän litroja, niin tähän pitäisi pistää älyttömän pitkän 6 putke. Eli ehkä mä 3D tulostan tähän jonkunlaisen portin sitten. Vaikka jonkun 4 mallisen vähän tai jonkun soikion tai jonkun, en tiedä, katsotaan. Pitää nyt katsoa mitä keksii. Juu, varmaan joutuu vähän vielä vahvistamaan kummiskin, mutta mä voisin alkaa sitä porttia tosta hieman suunnittelemaan ja täältä voisi leikata vähän ylimääräisiä kuituja pois. No niin, nyt tämä alkaa olla aika hyvällä mallilla. Eli mä leikkasin tuolta kaikki ylimääräiset pois. Mitä siihen nyt jäikää ja sitten mä vähän hion tätä taasemmaksi sitä pintaa tästä, että sain nuo supparit kiinni ja sitten mä ruuvasin tosiaan nuo tohon kiinni joku sillä ruuvilla, että nähdään miten kestävä tää kotelo tässä nyt on. Elikkä joutuuko tätä vahvistamaan vielä. No luultavasti joutuu ja tästä puuttuu tuki, eli tohon kohtaan tulee tuki nyt. Eli tuossa oli semmonen kohouma tuolla varapyörämuuntus, minkä mä leikkasin pois. Niin siihen kohtaan tulee tuki, tulee ihan vaan kierretangosta tuki. Eli mä samalla kiinnitän tämän varapyörämontu tai mun kotelon tänne, sinne varapyörämontu alle sitten ihan mutterilla vaan. Et se samalla tulee kiinnitys ja tuki tähän sitten. Mä selitän sitä myöhemmin sitten lisää. Mut tosiaan tässä ei ole nyt mitään tuentaa ja kokeillaan nyt, että mitä tähän vaikuttaa. Toimiiko vai eikö toimi.
Kokeillaan vähän, että mitä tää soi. No joo, 5-9 näyttäisi piikkaamaan. Kokeillaan semmoista. Täältä laitetaan 5-9 soimaan ja meneekö 130 riippuun? Juu, menihän 130,92 näköjään. No joo, eli semmonen 130 desibeliä tätä irtos näin vuotavalla suljetulla, eli tuolta kohtaa ainakin jostain vuoti aika pahasti. Että joo, sitä joutuu vähän tiivistelemään. Eli mä nyt ajattelin tehdä niin, että mä kerran vielä kuirutan sisäpuolta tän näin. Laitan vielä 1 kerroksen lisää kuitua. Sitten tuohon keskeen se tuki, niin sitten alkaa olla aika hyvällä mallilla. Eli suljettuna 130 desibeliä. Refleksinä se olisi joku 2-3 desibeliä lisää, tai no riippuu miten piikki kotelon tässä tekisi, tai niin, miten piikkaavan kotelon tässä tekisi, niin se vähän riippuu siitä niin, mutta semmonen 2-3 desibeliä, kun te haettaa portin, niin se on lujempaa yleensä, ihan niinku perus viritystaajuudella. Ja tosiaan tästä keskeltähän tämä itse levy, eli tässä on 20 millin levyä, koivuvaneria tämä levy, niin se tästä kohtaa, tuossa keskeltä, mistä nyt ajattelinkin, niin se eli kaikista eniten sitä kohtaa justiin. No, tähän tulee se tuki, niin se nyt ei ole merkitystä sillä hommalla niin kuin sinällään sitten. Mutta joo, pitää se tuki tuohon laittaa ja sitten kerran vielä kuiruttaa tuo sisäpuolia. Sitten voisi alkaa miettiä sitä porttia, että minkälaisen portin tähän tekisi sitten. Tähän voisi pistää 6 tuuman aeroportin, mutta siinä on se ongelma, että se pitäisi olla 0,5 metriä pitkä, että saisi järkevä viri. Et siinä on semmonen juttu. Jos mä pistän 4 tähän näin, niin ei sekään oikein niin kuin ole hyvä ratkaisu. Toki se Infinite Baffle, se olisi justiin se yksi ratkaisu, eli tähän ei tulisi porttia ollenkaan, eli tämä hengittäisi suoraan tänne pihalle, eli tuonne noin hengittäisi sitten. Vetäisi tonne vaan se reijä ja mä katsoin jostakin, niin se pinta-ala, mikä tuolla olisi, mikä hengittäisi pihalle, niin se riittäisi näille 20 kyllä. Mutta juu, pitää nyt miettiä. Kai mä tähän refleksin kumminkin no alkuun teen ja katsotaan, että miten se sitten pelittää. No niin, tää kotelo olisi nyt pääpiirteittäin tässä. Portti vielä puuttuu, mutta mä sen suunnittelen myöhemmin tohon. Mä sen tulostan luultavasti 3D-tulostimella. Sitten kun mä mittailen nuo litrat sun muut tarkasti, niin saadaan sopiva pintala sille portillekin sitten. Mutta jos mä nyt äkkiseltään veikkaisin, niin joku 104 senttiä tuli sitten tuohon portille. Eli vähän isompi kuin 4 tuuman aeroportti. Mutta juu, katsotaan nyt, mitä me siihen tehdään. Eli mä tänne pistin vielä kerran lisää vahvistusta. Eli täällä on sitten nyt 4 litraa hartsia. Sitten ihan vähintäänkin 4 neliötä lasikuitua. Lasikuitumattoa. Ja tässä näkyy tää mun tukikin. Elikkä te olette varmaan nähnyt aikaisemmissakin videoissa tätä mun tukia. Ja tässä on ideana semmonen. Elikkä kotelohan joustaa tuon... Mitä? Voi älä tunnu lujaa. Niin kotelo joustaa tavallaan sen passon tahtiin. Eli siihen syntyy painetta tuonne kotelon sisälle. Niin meidän on tarkoitus pystyä se eliminoimaan tällä tuennalla.
Eli me oletaan joku maksimijousto, mihinkä tuo tavallaan pullistuu maksimissaan tämä kotelo. Ja me se eliminoidaan tällä näin. Eli me tällä tämä valmiiksi pullistetaan siihen maksimiin tavallaan pullistumaan tällä näin. Eli tuolla on periaatteessa koko ajan niin kuin jännitystä pikkasen. Eli tämä pullistuu ihan pikkasen tämä. No, tässä nyt ei näy, se on ihan jotain milliluokkaa, mutta tämä on tästä keskikohta ihan pikkasen ylempänä kuin mitä nämä reunat. Eli me pullistetaan pikkasen tällä tuennalla tätä näin. Ja nyt kun me tehdään näin, niin tämä kotelo ei pysty pullistumaan ulospäin, eikä se tietenkään pysty mennä kasaankaan päin. Eli sen takia tämmöinen tuenta on ihan älyttömästi parempi kuin semmonen perus puutuki, mitä monesti käytetään, mikä ruuvataan vaan kiinni. Eli niillä on se ongelma, että ne jossain vaiheessa ne löystyy, tai että se ei vaan pidä sitä, että se kotelo alkaa kumminkin pullistelemaan ulospäin. Koska sehän se on se tuki, se on just sen mittainen, mikä tämä on, tämä matka täällä, jos mä tähänkin ottaisin puutuen. Se olisi just ton mittainen. Mutta kotelo, se yrittää pullistua ulospäin sen paineen tahtiin. Ja jossain vaiheessa se vaan onnistuu siinä niin. Siihen voi mennä kyllä vuosiakin, mutta mä oon tämmöisillä tuennoilla saanut 0,5 desibeli parannuksen puutukiin verrattuna, että mä näitä kyllä voin suositella ehdottomasti. Ja jos haluaa varmasti toimivan tuennan, niin ehdottomasti tämmönen näin. Ne puutuakin toimii, mutta ne toimii jonkun aikaa vaan, että se on vähän niin kuin rajattua se niiden toimivuus. Ja sitten mä tässä samalla toteutin tämän kiinnityksen tällä samalla kierretangolla. Eli tänne tulee vaan prikka ja mutteri. Ja se tulee sitten tuolta varapyörämontun alta kiinni tuolta sitten. Et se oli sen verran yksinkertainen homma. Eli tämän pitäisi vielä, tähän tulee jotain verhoilua ja tästä tulee joku vähän hienomman näköinen. Eli se portti pitäisi sitten kanssa suunnitella tuonne. Sitten mulla tuli semmonenkin hullu ajatus mieleen, että tähän saisi justiin 18 tuuman passo. Tähän näin. Siinä menisi justiin 18 tuuman passo. Sitten leikkaisi tämän päädyn täältä auki. Ja samoin tuolta autosta tekisi samankokoisen aukon tuonne pihalle. Ja tekisi tästä Infinite Bafflen 18 tuuman passolla. Elikkä tähän ei tulisi yhtään lisää painoa oikeastaan, kun mä tähän pistän sen 18 tuuman passo 20 tilalle. Luultavasti paino väheneekin vaan. Sen Infinite Bafflen hyöty olisi siinä, että sillä on tosi laaja toistokaista. Ja sen tavallaan se hyötysuhe tehon kannalta äänenpaineeseen on huomattavasti parempi kuin tämmöisellä refleksillä. Eli pienellä teholla semmoinen soi lujempaa kuin tämmöinen refleksi. Eli se ei tarvitse mitään älytöntä vahvistinta eikä älytöntä akustoa ja sun muuta semmoista. Eli se on periaatteessa paljon halvempi semmoinen asennus. Semmoinen vapaasti hengittävä free air asennus. Eli siinä voisi olla niinku ideaa. Siinä niin pitää nyt miettiä, että miten semmoinen voisi toimia. Tällä mun kanavalla on videota yhdestä autosta, missä oli 4 18 tuumasta free air seinässä. Eikö siinä oli C-seinä Farmarissa, missä oli 4 passoa. Siinä oli 3 ekaa. Sitten laittiin vielä 4 18 tuumainen. Niin se oli kyllä ihan siistiä. Se toisti hyvin johonkin, oliko 16 Hz asti, ja eikö se nyt huono äänenpaineen kannaltakaan kumminkaan, tai niin huono ollut, mitä voisi mun olettaa. Mutta pitää sitä miettiä. Punnitaanpas tämä vielä, ja niin, ja voi laittaa muuten kommenttia, että olisiko ideaa tehdä semmoista Infinite Bafflea. Haluan kuulla, että jos jollain kokemusta, niin olisiko järkevää tehdä sellainen jossain vaiheessa. Toki siihen tarvitsee sitä erikoiselementin, mutta eiköhän semmoisen jostain saa hankittua. Mutta kokeillaan tämän tästä punnita. Tää on nyt semmonen, no ei nyt ihan passon painoinen, mutta
On tää nyt aika hyvän painoinen kumminkin. No siellä näyttäisi noin 8 kiloa. On tämä kotelo. Ei tää ihan maailman köykäsi oo enää. Mutta joo, pitäisikö meidän kokeilla vielä sulettuna se äänenpaine, eli laitaan nuo passot täältä kiinni vielä ja tehdään äänenpainetestiä, että tuliko mitään parannusta noilla vahvistuksilla. No niin, nyt olisi passo paikallaan taas. Ja tästä nyt näkee, että on justiin tuon kontin pohjan tasalla on tuo levy tuossa. Totta kai nuo passot on tuossa yläpuolella ja tuohon tulee se portti, mikä tulee kans sitten yläpuolelle, mutta nyt ei haittaa. Eikä tähän tulee se portti niin sitten vielä tähän settiin jossain vaiheessa, mutta tälle voi tulla muutoksia. Esimerkiksi se 18 tuumainen passo tohon tai jotakin pitää nyt katsoa, mitä keksii. Ja kiitos tosiaan tuli täältä näinkin yksinkertaisesti. Siihen samaan kierretankoon. Mutta juu, mennään testaamaan paineita vielä, että oliko mitään muutoksia. Oliko hyötyä tästä meidän vahvistuksesta? Luultavasti oli kyllä, mutta minkä verran, niin se on eri asia. No joo, tehdään vielä yksi testi. Eli taajuus oli muuttunut 5-8 Hz. Nyt ei, viimeksi oli muistaakseni 5,9, niin nyt se on 5,8, eli se on vähän laskenut, mutta no, pikku juttu. No joo, ihan pikkasen tuli lisää äänenpainetta. No joo, semmosen 0,5 desibeliä vaikutti nyt tuo kotelon vahvistus siihen äänenpaineeseen. Matalat tuli ihan älyttömästi paremmin, mutta korkeisiin nyt ei ihan hirveästi sitten vaikuttanut, mutta positiivista kumminkin oli. Mutta juu, jatketaan seuraavassa videossa kakkososaa sitten sen portin kanssa ja sitten tehdään tohon vähän jotain verhoilua sun muuta, katsotaan mitä keksitään. Morjens!